Moli haluaa yrittäjäksi vaan sen takia, kun se on hip and cool. Ja nyt mä paljastin setämieheyteni niin sanomalla hip and cool, jota ei varmaan kukaan sano. En mä tiedä, mitä ne sanoo. Mutta semmoinen niinku ylikorostunut pöhinä sen startup-skeneen ympärillä on houkutellut semmoisia ihmisiä, jotka lähtee vaan siihen ja ajattelee, että musta tulee Ilkka Paananen. Vaikka mulla ei ole Ilkka Paanasen kykyjä, eikä mulla hänen osaamista, eikä hänen rohkeutta, eikä riskinsyötökykyä, mutta mä haluan tuohon samalle paikalle. Terve, terve kaikki Futugastin kuuntelijat ja katsojat. Tervetuloa takaisin uuteen jaksoon. Mä oon edelleenkin William von der Baalen ja vieressä on edelleenkin joku päivä se ehtoo. Niin, katsotaan sitä päivää. Joku päivä eri alter ekolla liikenteessä. Se olisi aika hauskaa. Ehkä välillä, kun etenkin noit tekee paljon. Aloit vaikka niin, että mä oon niin kyllästynyt näihin podcasteihin, että nyt mun nimi on jotain muuta. se hetki vääjäyttä varmaan vielä koittaa. Varmaan tämän jälkeen. Niin. Näin mekin veikataan. Just niin. Ja ennen kuin esitellään äänessä jo ollut vieras, niin muistakaa ottaa kanavatilauksia audiossa ja YouTubessa. Vaan sillä, että me sanotaan tätä joka kerta, niin meillä on kerrottu, että tämä toimii. Eli auttakaa, niin te ette enää kuule tätä viestiä tähän. Meille on kerrottu. Meille on kerrottu. Äiti ei iskä kerrottu. Jostain ne opit pitää saada. Mutta joo, Kim Vähisänen, tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa, kiitos, että tulit. Kiva, kun pääsit, joo. Aika moni tuntee sut. Sanoit itsekin alkuun, että kaikki tuntee apinan ja apina ei ketään, mutta kerro niin, se on semmoinen eläintarha-efekti, että kaikki tuntee apina, mutta apina ei tunne ketään, kun se on siellä kaltereen takana. Mulla on vähän samanlainen siis. Joo. Joo, mulla on takana todella komea tulevaisuus. Et mä olin niin kuin aika monetkin teidän muista vieraista, ne on ollut yrittäjiä, sitten on menestynyt ja sitten tekee jotain muuta, niin mä oon sitä kategoriaa. Mutta yleensä mä sanon, että mä oon niin kuin, ekanakin mä oon startup-sijoittaja, mitäs niitä on, 27 startuppia. Ei ole vasta kuin 2 konkurssia, mutta älkää huoliko, niitä tulee lisää. Niitä on tulossa lisää. Sitten mä oon siihen päälle, niin mä oon sarja epäonnistuja. Valtaosa asioista, mitä mä teen, niin epäonnistuu. Todennäköisesti tämä podcastkin päätyy niin kuin, vähän niin kuin Titanic silleen, että piippua näkyy vähän lopussa sitten. Mä aloin soittaa viulua jossain vaiheessa. Joo, te voitte olla siinä kannella, sua kohde herrani tyyppisesti. Sitten mä teen tietokirjoja. Nyt on neljäs työn alla. On muuten tämmöistä kuin huippumyyjät. Kaikista työntekijäryhmistä on tehty suurin piirtein kirja. On niin kuin ovimiehistä ja on vaikka siitä tästä yrittäjistä, urheilijasta, vaikka mistä. Mutta huippumyyjistä ei kukaan tehnyt. On muuten huikeata porukkaa. Siellä muuten, en mä tiedä mitä voisin kirjaan kirjoittaa, mutta aika ronskia kieltä käytetään siellä molempien sukupuolien taholta. Eli osittain hyvin stereotyyppisiä hyviä myyjiä. Ja sitten mä oon semmoinen yleishäsäjä, että kaikkea muutakin tulee tehtyä. Just niin. Joo, jos sä löydät meillekin jotain huippumyyjiä, niin tänne saa tuoda, niin saadaan tämä homma jatkettua, eikä vaan mun varassa. Joo, se on hauska homma, koska mä sanoin, oli Suplalla tällä viikolla tekemässä tämmöistä samanlaista. Ne oli heti, että joo, tehdään tästä äänikirjoja ja podcasteja ja kaikkea muuta, että tuonne tänne. Että nyt tuli kilpailutilanne, kato. Mä rupean myymään seuraavan FOMOa, että Fear of Missing Out, kuka tekee parhaan tarjouksen. Jos se pitäisi verrata huippumyyjää johonkin toiseen tai huippumyyjää johonkin toiseen skeneen, mikä ei välttämättä ole niin itsestäänselvä, niin mihin sä vertaisit? Tai voiko tätä kysyä edes? Voi kysyä. Mä en oikein, tämä oli hyvä kysymys, tätä ei ollut valmisteltu. En mä oikeastaan heitä voisi vertauttaa mihin tahansa muuhun ryhmään, jossa ihmisillä on erittäin suuri intohimo siihen tekemiseen. Ja niillä on drive. Ja sitten kun mä esitän heille, mulla on 90 nimeä listalla, 16 pitää karsia kirjaa. Kirjaa mä sitten sanotaan koehaastatteluun. Sitten sanon, että jumalauta, mä oon kuule niin kilpailuhenkinen, että täältä pesä ja linkoa. Mä oon ihan varmasti siinä kirjassa. Mulla tänään iltapäivä, voiko sanoa, että on perjantai-päivä, jolloin me tehdään tätä, niin mulla on perjantai-iltapäivänä näitä vielä jatkuu. Ja mielenkiinnolla odota. Mulla oli semmoinen kaavake tehty. Ja nyt mä huomasin, että kaavake on aivan täynnä löynyt käsiin, koska nämä kysymykset oli vääriä. Ja itse on paljon parempia siinä duunissa, mitä mä oon. Sitten mä vaan täydennän sitä ja fiilaan. Mutta hyvä siitä tulee. Nice. Ja se on hyvä. Se on ehkä Suomessa, että onko? Tätä väitetään. Onko myyjän duuni aliarvostettu duuni Suomessa? No, ei se hirvittävän arvostettu ole ollut. Ja siinä on semmoinen vanhakantainen käsitys, että niin myyjät oli miehiä ainakin aikaisemmin. Ja se tuli vähän semmoinen Semeikka Hamenniekka tyyppinen, niin kuin puhuttiin kulkumulkuista ja vaikka mitä tuon voi leikata muuten pois. Ei leikata mitään pois. Niin se on vääristynyt. Siis ihan samanlaisia ahdistuneita perheisiä nekin on kuin minä niin. Siis. Et musta niin kuin, kyllä firmat arvostaa hyviä myyjiä, ihmiset arvostaa hyviä. Ja myyjähän on kumminkin palvelija. Kyllä te tiedätte, että menette johonkin vaikka kuluttajana johonkin kauppaan ja sillä on hyvä myyjä. Menette vaikka katsoa keittiön kaapin ovia.
ja se oikeasti palvelee ja kuuntelee ja miettii ja sparraa sitä ajatusta, mikä sulla on. Niin sä tulet pois sieltä niin kuin vähän niin kuin voimaantuneen, se on hieno sana voimaantuminen, niin että olipa hyvä myyjä. Miten? Niin, mulla on tosi sellainen fiilis, että niin kuin ihmiset, jotka niin kuin ei kestä sitä, että joku myyjä saa sulle myytyä jotain, on vähän niitä ihmisiä, jotka niin kuin ärsyntyy siitä, että joku taikuri, että ei osaa niin kuin keksiä, miten taikuri tekee temppuunsa jollain tavalla. Että niin kuin siinäkin niin kuin se tietenkin niin kuin siihen liittyy se, että sanoilla yritetään saada aikaan jotain omaa hyötyä tietenkin, mutta jos sen ymmärtää, kun se lähtee siihen tilanteeseen, niin sehän voi olla vaan monelle positiivinen tilanne. Niin eikä hyvä myynti ei ole mitään manipulointia, niin, vaan se on nimenomaan palvelemista. Niin, hyvä myynti on palvelu siinä, että sä selvität sen asiakkaan tarpeen ja just sitten näin. Mietit siitä omasta tuoteportfoliosta tai palveluportfoliosta. Tuolle asiakkaalle sillä on tämmöinen tarve, sille voidaan, kannattaa myydä tämmöinen palvelu tai tuote. Kyllä. Miten sitten tämmöinen ns. Perinteinen myyjä, joka myy, niin kun tulee firmaan myymään, sulla on tuotekatalogi tai sulla on joku tuote ja prosessi vielä niin viilattu ja sä tuut vähän niin siihen pipelineen mukaan myymään versus tämmöinen, niin kun, mitä itse miettinyt, että on sitten tämä yrittäjä-omistaja-myyjä, joka on kuitenkin vähän erilainen, koska hän myy sitä omaa ideansa yleensä ennen kuin kukaan on ikinä suostunut sitä ostaa, ennen kuin on mitään prosesseja. Se on vähän erilaista myyntiä. Mulla on ollut se hypoteesi, että nämä ihmiset on firman alkuvaiheessa oikeastaan kaikki, mitä tarvii, koska ilman, että kauppaa on, niin kaikki muu on vähän niin turhaa. Pitää löytää se aina se ensimmäinen asiakas. Mutta totuuden nimissä on hirvittävän paljon Suomessa. Tätä ei saa sanoa. Suomessa ei saa näin mitään sanoa. Tehän tiedät, että ei saa sanoa mitään. Mutta siis se ei ole hirmu suosittu mielipide. On hirveän paljon hirvittävän huonoja yrittäjiä. Mm. Et niin kuin yksi yrittäjästä 40% tienaa alle 2000 euroa. Ja 20% tienaa alle 1000 euroa. Eli käytössä heidän yrittäminen on hyvinvoinnin siirto heiltä heidän asiakkaille. Eli he ei osaa joko myydä tai ei osaa hinnoitella oikein sitä tuotetta tai palvelua. Mutta ne ihmiset monesti on ihan äärettömän hyviä, jos ne menee jollekin muulle töihin. Ja jos multa kysytään, että tarvitko Suomi lisää firmaa, ei tarvitse. Sitten ollaan, nyt suuri tietokirjailija sanoo, että ei lisää yrityksiä. Mä sanon, että joo, että Suomessa on 180 000 yksi yrittäjä, että jokainen kun palkkaa yhden työntekijän, niin se on 180 000 työtöntä vähemmän. Että Suomen ongelma on, että meillä on hirvittävän suuria yrityksiä suhteessa enemmän kuin monessa muussa maassa. Ja sitten meiltä puuttuu se mittelstand, eli ne keskikokoiset 1000 hengen firmat, ja sitten meillä on hirmu paljon ihan näitä mikroyrityksiä. Joo. Niin, niinpä. Niin, ja tämä on tullut esille, Ika Kivimäkikin puhuu samasta asiasta, puhuu nimenomaan tästä mittelstandin puutteesta, ja sitten meillä oli SLK-puheenjohtajan kanssa. Sitä on muuten, kertoksi, että mistä se johtuu? Kerto. No, mä haluan kuulla sen väärän vastauksen, kun mulla on oikea vastaus. Kerro se. Te ette muista sitä. Ei. No niin, mä arvasin sen. Kädeltä. Joo, heti, että joo, se kyllä puhuu tästä. Mitä sanoo? Ei mä muista. Tämä on 16 kuvaus tälle päivälle. Mä oon niin helvetin pääsin, mä haluan kotiin. Kuka sä muuten oot? Niin, tervetuloa tänne Tukholmaan. Me ollaan ensin. Ah jaa, okei, en mä muistanutkaan. Se on vähän kuin Rolling Stones, että rupeaa vetämään. Mikä stadikka tämä nyt olikaan? Sitä on niin kuin Etla tutkinut ja siihen oli semmoinen selitys saatiin sitten loppujen lopuksi, että Suomen finanssimarkkina, eli pankkisektori, käytännössä hyvin mielellään palvelee vaan suuria firmoja. Mm. Ja kun heillä ei ole osaamista ja muuta ollut siihen niin kuin keskitasoon, niin on ollut vaikeaa saada niin kuin kasvatettua firmoja sitten, tai sitten mittelstand firmoja, kun rahoitus on ollut niukkaa. Ja pakko uskoa, koska se on niin kuin tutkittu. Niin se on Etla kuitenkin. Se on Etla. Jep. Niin ja sitten eikö Suomessa ole vielä vähän tämmöistä niin Nokia-fetissiä, että niin kuin halutaan tämmöinen jätti? Niin, Nokia oli todella hyvä ja onnekas sattuma. Niin. Ja joskus sanot, että ei tarvita uutta Nokiaa, vaan tarvitaan 1000 Väiselää. Mutta ihan sama, kunhan kasvavia firmoja, jotka palkkaisi ihmisiä. Kyllä. Jep. About samaa kyllä, jotka sanoi nyt muistu mieleen, mutta se oli nimenomaan sitten rahoituskulmasta. Joo, se rahoituskulma on vähän ollut haastava. Tietysti se on parantunut hirveästi, mutta tiedättekö, kun firma kun perustetaan, on kahdenlaisia firmoja, on startup-firma ja startup-firman perusmääritelmä, että se on kasvuhakone ja sillä ulkopuolista rahoitusta. Ja sitten on niin kuin normifirma, eli vaan perustetaan firma. Tiedättekö, mikä prosentin kaikista firmoista on startup-firmoja, jos perustetaan 100 uutta firmaa? 15%. 1. 1%. 1%. Että jos vuodessa perustetaan semmoinen keskimäärin noin 300 firmaa Suomessa, 30 000 firmaa vuodessa, riippuu vähän vuodessa. Jonnekin vuonna se voi olla 25 000, jonnekin 32 000.
riippuu talon sykleistä ja muusta. Niistä kun katsotaan, että niitä, mitkä oikeasti saa startup-rahoitusta ja noin, niin niitä on joku 300. 1%. Mutta sitten kun katsotaan, että miten se julkisuus menee, niin 1% saa 99% tuosta palstamilleista ja niin kuin tuota mediatilasta, ja 99% saa yhden. Että jos joku perustaa Nurmijärvelle fysikaalisen hoitolaitoksen tai hierontapisteen tai sanotaan vaikka catering-palvelu, se ei kiinnosta yhtään ketään. Mutta se yrittäjä ei ole yhtään vähemmän arvokas kuin se, joka tulee tänne Malmikadulle. Niin aika usein arvokkaampi jopa. Ehkä se työllistää vähän nopeammin. Niinpä. Ja se ei vedä niin kuin nettonegatiivisesti 5 vuotta ja menee sen jälkeen konkkaan. Vähän karikoiden, mutta siis joo. Kuitenkin. Joo, ja sittenhän se menee, että kun 1:99 on näin niin karkeasti, 30 000 ja 300, niin nämä 300, niin ne kaatuu nopeammin kuin nämä, jotka ei ole niitä kasvuhakuisia startuppia. Mutta 5 vuodessa kumminkin kuolee, että tässä on helpommalkin trackillä 50% ja 10 vuodessa 75%. Riippuu vähän tilasta, jotkut sanoo enemmän, jotkut vähemmän. Mutta noin, että puolet on 5 vuoden päästä muisto vain. Miten tähän pitäisi suhtautua sitten tähän startup-kulttuuriin? Meillä oli siksi sen Korkman Futurecastin kakkosjaksossa ikinä ja hän sanoi, että on vähän hyvä, mutta että se näkyy kaikkialla muualla paitsi BKT:ssä. En ole nyt tutkinut, onko se alkanut näkemään. Eikö me nimenomaan Kivimäki vielä, joskus vähän puhuttu, että nyt se vähän alkaa jopa. Joo, Mika Maliranta, onko teillä ollut se vielä? Ottakaa se, se on loistava mies. Hän puhuu tästä, antaa teille kaikki luvut. Nice. Kaikki luvut, mutta sen merkitsevyys on ollut kasvussa, tai on kasvussa startuppien. Mutta siis startupeissa, tätä siis kuvataan Slashin tiloissa, ja Slashillekö? Ei Slashille ei, tätä. Tämä on meille vaan. Teillä on teille vaan, okei. Okay. No niin, startup-kulttuurissa on ollut ihan sairas tilanne. Siis se meni överiksi. Vuonna 2000, mistä on nyt 20 vuotta, tutkittiin 18-24-vuotiaista 1% halusi olla yrittäjiä. 1%. Ja 2015 se oli 20%. Eli se oli 20-kertaistunut. Sitten se kävi vähän alempana. Ja sen ihan väärin muistan, niin se viimeinen oli jo taas vähän yli 20. Moli haluaa yrittäjäksi vaan sen takia, kun se on hip and cool. Mm. Ja nyt mä paljastin setämieheyteni niin sanomalla hip and cool, jota ei varmaan kukaan sano. En mä tiedä, mitä ne sano. Mutta semmoinen niinku ylikorostunut pöhinä sen startup-skeneen ympärillä on houkutellut semmoisia ihmisiä, jotka lähtee vaan siihen ja ajattelee, että musta tulee Ilkka Paananen. Vaikka mulla ei ole Ilkka Paanasen kykyjä, eikä mulla hänen osaamista, eikä hänen rohkeutta, eikä riskinsyötökykyä, mutta mä haluan tuohon samalle paikalle. Mä oon huono saarnamies siinä mielessä, että mä saarnaan vähän omaa uskoani vastaan. Niin, mutta se on ihan totta. Se on tämä bandwagon-efekti, mikä on niinku urheilussakin. Se on outo niinku tapa ilmaista se. Mä haluan, että musta tulee Michael Jordan. Eikä sitäkään tuu Michael Jordania. No, LeBron James on aika lähellä. Se on aika lähellä. Se on hyvin lähellä. Niin. Mutta siinäkin niinku on ne palikat, niinku palikat, mitä tarvii, jos haluaa hyppää siihen peliin, on siellä. Mutta sitten kans se, että susta sä voit tehdä itsestäsi, mutta ei susta kenestäkään vaan tuu jotain asiaa. Tai sä voi vaan päättää, että mä oon nyt tämä. Joo, siis mä seuraan koripalloa tosi tarkkaan. Tämä on hyvä analogia. Kyllä sieltä aina tulee joku Allen Iverson, joka on niinku todella lyhyt ja niin. Sintti kaveri. Ja sitten hirveällä duunilla ja varmaan jollakin luontoisella kyvykkyydellä pääsee siihen. Mut muistellaan, että Jordan pelasi siellä 90-luvun puolivälissä. Ja sitten on ollut niinku 2000-luku ja 2010-luku ja nyt tulee 2020. Ei nyt ihan hirveän usein tule Jordaneita. Ei niin. Pärisiköhän Jordan nykyään yhtä hyvin? Meillä on tämä Kai Kunnaksen kanssa puhuttiin, että ennen lähetystä tämä ei tullut mihinkään, mutta että miten Gretzkil menisi nykyään? Kai Kunnas ainakin sanoi, että ei mitään jakoa. Joo, en tiedä, onko koripallossa sama efekti? No koripallo oli todella paljon ronskimpaa peliä silloin, kun sitä pelattiin silloin. Mites Jordan voitti viimeisen mestaruuden 96, kun se oli? Rodman pelasi tämä. Niin se on tosi, se on niin kuin jääkiekko voi olla räkäkiekkoa, niin se oli räkäpalloa. Että nythän pelataan todella paljon siistimpiä, teku tulee todella paljon helpommin ja niistä koiruuksista, mitä vaikka Rodman tai joku muu teki, niin pääsisi kyllä todella nopeasti suihkuttelemaan. Vaikea on, siis pelaajat on oman aikansa lapsia, mutta muistakaa se, että siihenkin aikaan maailman parhaat koripalloilijat pelasivat NBA:ssä. Maailman ehdottomasti kovimmat.
Niin, eikä tarkoitus viedä mitään keneltäkään pois. Ja se on tietyllä tapaa, se on ehkä vähän turha analogia tietyllä mieltä, tai niin kuin vertaus, koska... Niin. Sitä, se on semmoinen termi kuin tuota voittajan häpäisy. Eli kun joku on jossakin hyvä, niin sitten joko aikalaiset tai jälkikäteen sanotaan jotain. Esimerkiksi mehän tiedetään kaikki, että Mannerheim oli homo, koska joku väittää niin. Mutta se on ihan tyypin esimerkki voittajan häpäisystä, että kun voittaja voittaa jotakin, niin sitten keksitään myöhemmin, että se on käyttänyt dopingia. Tai, no siihen aikaan Jordanin jälkeen ne oli niin surkeita ne koripalloilijat, että niin. Kuka tahansa pärjää. Oli se niin kuin Larry Birdkin, ei sekään hirmu huono koripalloilija ollut. Että oli hänellä kovia kundeja vastassa niin kuin oman ajan. Niin. Mun mielestä jälkikäteen spekulaatio. Se on vähän niin kuin rupeaa, että no iskelmamusiikki on paskaa, mutta jazz, se on hienoa. Niin, silloin kun Kim Väisen oli yrittäjä, niin silloin oli helppoa. Nykyään on vaikeaa. No itse asiassa näin muuten oli. en tiedä, pärjäisinkö enää. Mikä on muuttunut? No esimerkiksi se, että miten valmistaudutaan, miten tehdään dekkejä. Siitä on tullut hyvin paljon ammattimaisempaa. Jengiä todella paljon koulutetaan pitsaamaan. On niin kuin esiintymiskoulutuksia, on dekin tekemiskoulutuksia. Ja uskokaa tämä, älkää, myös startup-sijoittajat ovat ammattimaistuneet. Ja se on semmoinen jännä homma, mitä ei moni tiedä, mutta tikettien määrä, tai siis tiketin koko, eli sijoituserän koko, on puolittunut 10 vuodessa. Joo. Mutta niitä tehdään enemmän. Eli sijoittajatkin ammattimaistuneet, että toimitaan aina syndikaatissa, kun toimitaan syndikaatissa, etsitään muita. Ja sitten se firma saattoi ennen saada vaikka yhdeltä henkilöltä 200 kiloa. Nyt se saa 4 ihmiseltä 50 kiloa. Mutta mikä siinä on parempaa sitten, että sulla on 4 ihmistä, jolla on jonkunnäköinen intressi auttaa sitä firmaa. Ennen oli vaan kaveri veti 200 kiloa tuosta, kun on pinkkakunnossa, niin 200 voi heittää pöytään. Että hei, yritä. Nyt tulee 4 ja ne kyselee vaikeita kysymyksiä, joku menee hallitukseen. Ja sitten kun tarvitsee introja. Ja tuossa ennen kuin tulin tänne tai olin jo täällä tilossa, niin puhuin puhelimessa, niin siinä on isohko kierros, 40 miljoonaa. Mutta siinä on kuitenkin aika paljon edellisen kierroksen sijoittajaa ja sitten kaikki miettii, että mistä me löydetään next sucker. että jokainen tuntee, tämähän on niin kuin ekosysteemi tai ruokaketju, että sulla on planktoni täällä päässä ja toisessa päässä ahai, niin jokaisella on paikka. Mä oon siellä planktonin päässä suurin piirtein. että mä voin esitellä ehkä sitä planktonista tai silakan, mutta jonkun pitää esitellä kilohailia, jonkun pitää se joku ja sitten lopulta se on Megalodon sieltä, joka syö sen kai koko roskan. Se pyytäisi sitä överipöhinästä vähän aikaa. Mihin se suuntaan se on nyt menossa sun mielestä tästä startup-skene? No viime vuonna ei ollut Slassi, eli ihan hyvä suunta. mä luulen, että se on vähän niin kuin ilmapallo sille, että siinä on joskus vähän enemmän ilmaa ja joskus vähän vähemmän ilmaa, että se tekee tämmöistä. Mutta tiedättekö, mitä tapahtui tilastollisesti, kun talous lähti nousuun tuossa, tai kävi vähän nousussa? Mitä tapahtui yrittäjyydelle? No tämä on varmaan kompakysymys, sille tippu. Se tippuu. Se tippuu aina. Ja ottakaa oikeasti se Mika tänne, Maliraan Mika. Hän osaa antaa teille kaikki. Mutta se on ihan niin luontevaa, että kun on niin sanotusti matala suhdanne ja ihminen ei saa työtä, niin ne aktiivisimmat, jotka eivät saa työtä, perustavat oman firman. Eli heitä tulee joku konsultti tai alihankkija tai friikku tai joku muu. Ja sitten taas kun lähtee niin sanotusti talous hieman ylöspäin, niin se samat tyypit sitten palkataan firmoihin. Moni firma, ainakin mä oon niin kuin tietysti aika monessa firmassa mukaan, niin arvostetaan, jos ihminen on joskus yrittänyt omillaan. Niin se voi olla, että se heti vittuulee ensimmäistä, jos sanoo, että voitko hoitaa tämän vaikka kello 16.30. Kun se on aikaisemmin paahtanut 8 asti illalla palkatta, niin se voi ehkä se käyttää sen vartin lisää siihen työpäivään. Niin, kyllä. Niin, ja nyt, joo, sama, toi varmaan pitää paikkansa, koska viime vuonna tuli taas tilastoa, että yrityksiä on perustettu yllättävän paljon koronasta huolimatta, mutta ehkä se nimenomaan ei ole niin. Niin joo, meillä on aika pitkään oltu niin kuin downtime, että on niin kuin, ei ole oltu plaanissa, että se varmaan siihen jotenkin liittyy. Niin, kyllä. Mutta jälleen kerran, ottakaa se, mikä hän kertoo luvut. Hän kertoo luvut. Meillä on ihan järkyttävä määrä kysymyksiä. Kyllä meillä on tosi paljon, ne on tosi hyviä. Kyllä, otapa sitten tyttöystävät, äidit. Joo, kaikki ne vastasivat. Kaikki vastasivat. Plus ne muutamat botit, mitkä ostettiin. Joo. ne kaikki. Joo. Ei, mutta siis melkein 30 kysymystä tuli. Kertoo lähinnä siitä sitten, mä en tiedä mistä se kertoo, meidän suosiosta vai sun suosiosta. Sanotaan, että meidän suosiosta. Se on teidän suosio joka tapauksessa. Kyllä, mun siniset silmät. Mulla ei ole ikänäkömän nänne on kauas. Mutta otetaan niitä, koska siellä oli paljon hyviä, mitä muutenkin voitaisiin kysyä. Niin. Paljon sijoittamisesta, mutta kun me puhutaan näistä startupista ja yrittämisestä, niin otetaan täältä tämmöinen vekkiis. Vähän tämmöinen niin laaja kysymys. Kumman teidän nikki se on?
Ei se ole tuo kameramiehen. Mä en ole IG-stä lähettä, kiitos, mä en ota mitään vastuuta. Sä et ole IG-stä. Ei, tällä hetkellä mulla on vähän paasto meneillään. Mä odotan vaan firmoja IG-tä, mutta en omaa. Okei, eli sä oot banni, joo, mä tiedän, aamu yhden pimeät tunnit ja joo, niin. Viehättäviä tyttöjä, joo. Ville tulee aina yllättävän nopea tykkäys, kun olet tuunut kuvan, niin se on ehkä ihan hyvä. Ei. Bottitykkäys. Niinpä. Vekkis kysyy, millaista yritystä, mitä yritysmaailmassa tarvittaisiin just nyt sun näkökulmasta? Kaikki yritykset tekee maailmasta paremman paikan, niitä tarvitaan aina. Ihan niin kuin toimialasta riippumatta. Se kuulostaa tosi naivilta. Jos joku sanoo, että mä perustan firman ja yritän tehdä maailmasta paremman paikan, niin kaikki naurisivat, että aha, kyllä on, nyt on meinaisia luettu. Mutta oikeasti, että jos sanotaan, että perustat jonkun firman, joka parantaa materiaalitehokkuutta. Esimerkiksi sanotaan, että puuta vaikka käytetään vähemmän, koska mä oon keksinyt jonkun tuotteen tai palvelun tai teknologian, jolla se tehostuu sen käyttö 3%. Se on aivan loistava homma. Sä voit tehdä itse fyrkkaa, asiakas on tyytyväinen ja maailma pelastuu. Että mikä tahansa firma, joka oikeasti vähentää esimerkiksi vaikka energiankulutusta, materiaalin kulutusta, tehostaa käyttöön, niin ne on hienoja asioita. Joo, se on... Se alkoi vähän silleen, että mikä tahansa yritys voi olla hyvä, niin voi olla. Tarkensi sitä vähän, se kuulostaa vähemmän naivilta nyt. No mikä tahansa yritys, joka oikeasti siis tähtää noihin, että se tehostaa toimintaa esimerkiksi, kyllä, tehostaa vaikka luonnonvarojen käyttöä, tehostaa vaikka ihmisten ajan käyttöä, ne on hyviä. Eihän kukaan haluaisi, mutta hei, mulla on tämmöinen idea, että tämä tuhoaa pohjaveden, mutta tekee hirveästi fyrkkaa. Ei varmasti kukaan lähde siihen mukaan, jos sitä paitsi lainsäädäntö tulee vastaan. Niin, voisi kuvitella, että se on nykypäivänä nimenomaan vaikeampaa, koska meillä on enemmän ymmärrystä, myös sijoittajat on valveutuneempia. Eli se, että sä perustaisit jotain, niin, jotain, joka tekee oikeasti hallaa. Epäittiset asiat pääsääntöisesti on todella huonoja bisneksiä. Niin. Okei, no sittenhän sulla on tietysti huumekauppa, jossa on hyvät tuotot ja ihmiskauppa ja pari muuta, mutta siis niitä ei kumminkaan tehdä niin kuin sijoittajien rahalla, vaan sitä tehdään ihan jollakin muulla. Niin. Niin, tai jotain sijoittajia nekin on, mutta ei ainakaan, eikä samassa merkityksessä. Niin. Joo. Hyvä. Otetaan täältä Twitteristä yksi. Täällä on kyllä todella paljon. Kaikki ei välttämättä valitettavasti ehitä ottaa. Eli se ei tarkoita, etteikö teidän kannattaisi laittaa kysymyksiä jatkossakin. Teillä on hyvä chanssi tulla. Niin, te olette vaan muuten moodissa, että teidän kysymys ei näy, koska se oli huono edellisen kerran. Mutta laittakaa hirveästi niitä. Joo, mutta mennään ehkä, niin kuin tässä on tullut jonkun verran niin kuin Suomesta ja myös politiikasta. Otetaan ehkä semmoinen sivuraide tähän, niin ehkä se alku voisi olla, tässä on kysytty, että jos sä olisit Suomi Oy Aben toimitusjohtaja. Niin, viisi asiaa. Viisi asiaa. Joo, mä huomasin sen kysymyksen, mä mietin, että mitä mä vastaisin. Sitten mä päätin, että mä en mieti sitä, niin tulee aidompi vastaus. Kyllä, ja se ei ole helppo. Joo, mutta ihan siis top of my head niin sanotusti, niin yksi on se, että tämä on ollut muuten käsittääkseni kahdessa hallitusohjelmassa, että kaikista julkisista palveluista, mitä me saamme, koulutus, terveydenhuolto ja muu, niin näytettäisiin sille henkilölle, joka saa, että mikä sen palvelun todellinen kustannus oli. Että sä käyt vaikka lonkkaleikkauksessa, sulle tulee se lappu 186 euroa tai mikä on, niin sitten, että yhteiskunnalle tämä maksoi 40 tonnia. Niin ihmiset varmaan arvostaisi niitä saatuja palveluita paremmin. Ja mä olin kerran yhdessä poliittisessa tilaisuudessa, siis mä oon, miten sanon, että rahoitan poliitikkoja ihan laidasta laittaa, kommunistista kapitalistia. Ja mä sitä jonkun tilaisuudessa oli, ja mä sanoin, että mä haluaisin tämmöisen asian. Ja sanoin, että joo, tää on ollut joku tyyppi, joka oli ollut siis joku erityis. Tää on ollut jo kahdessa hallitusohjelmassa, ikinä ei mitään tehty. Että mä haluaisin, että niin julkisilla palveluilla olisi näkyvä hinta. Ainut näkyvä hinta, mikä me saadaan julkista palveluista, on tällä hetkellä se, että hävittäjät maksaa ihan hirveästi. Sitä pyöritetään, eikä niitä ole vielä ostettukaan, mutta se näkyy joka paikassa. Mut olisi kiva, että kun olet käynyt peruskoulun, niin tulisi peruskoulun todistus. Tämä maksaa sinulle 0 euroa, yhteiskunnalle tämä maksaa 68 000. Niin me luulen, että arvostus kasvaa sitä kautta. No se olisi yksi. Ja nyt on 4, pitäisi vielä keksiä on fly. No joo, työmarkkinoilla mä ehkä enemmän suosisin paikallista sopimista sitä, että olisi tietyt raamit, minkä sisällä voidaan sopia, sitten työntekijä ja työnantaja voisi joistakin asioista vähän vapaammin sopia. Se on osoittautunut hyvin haastavaksi. Ja jännä homma, että nyt kun korona alkoi, niin yhtäkkiä saatiinkin semmoisia asioita läpi, mitä oli täysin vastutettu vuosikymmeniä.
esimerkiksi nyt lomautukset pystyy aika nopeasti käynnistämään. Kun ei ollut kenenkään etua, että niitä pidetään vaikka 6 viikkoa ja neuvotellaan. Ja sitten firma sanoo, että no okei, nyt on menikin kassat 9, että mun pitää irtisanoa teidät. Tässä on muuten tilasta fakta, että suomalaisten firmojen nettoliikevoittoprosentti on 3,7. Siis mediaani. No nyt sitten voi miettiä, että mikä on 3,7. Se on aivan sama, että jos firmalla on 2 viikkoa täydet menot keskimäärin, mutta ei ollenkaan tuloja, niin kuin monien palvelualan yrityksiä ja ravintoloita on. Että jos sulla on kaikki menot 2 viikkoa, mutta ei ollenkaan tuloja, niin sä putoat miinukselle, eli sä teet tappiota. Eli puskuri on 2 viikkoa. Että se kertoo vähän siitä, joo, missä me oltiin menossa, kakkosessa. Joo. Kyllä. Joo. Ne kolme viimeistä pitäisi niinku keksiä, en edes yritä keksiä. Okay. Mut ehkä voisin sanoa, että toi työperäisen maahanmuuton helpottaminen siten, että ei mene 4-8 kuukautta, kun veivataan niitä papereita. Et mä olin todella pettynyt, kun Jyri Engelströmin puoliso potkittiin pois Suomesta. Sillä oli jäänyt johonkin lappuun väärään kohtaan rasti, että hänellä ei ole lapsia tai jotain muuta. Mä olin niin vihainen sinä päivänä, että me päätimme rupeaa äänestämään perussuomalaisia. Ja jos joku on seurannut Twitter-fiidiä, niin meillä on hyvin yksipuolinen suhde perussuomalaisten kanssa, koska pidän heitä pääsääntöisesti ihmisvihamielisinä. Ja toiseksi he pääsetään niin helpolla, että kun heillä on vaan... Ennen heillä oli 2 agendaa, se oli maahanmuutto, nyt heillä on 2 agendaa, se on maahanmuutto ja uhriutuminen. He ovat oppineet sen uhriutumisen ihan yhtä hyvin kuin kaikki muutkin laidat, mutta miksi minä vihastun siitä on se, että mikäli me ei haluta hänen kaltaisia, niin kuin sen Engströmin puolison kaltaisia ihmisiä Suomeen, tai tehdään se äärimmäisen vaikea, ei oteta ketään. Niin. Sanotaan, että nyt kukaan ei pääse, ei rakkauden vuoksi, ei opiskelun vuoksi, ei työn vuoksi, ei oteta ketään. Piste. Siinä oli 3. 2 muuta voitte lähettää mulle Twitterissä. Niin mä keksin ne 2 muuta vaikka väkisin. Sä voit äänittää puhelimella jonkun. Mutta toi on todella hämmentävä toi viimeinen kohta. Siitä pitäisi tehdä varmaan. Sekin on ollut käsittääkseni, se on ollut useammassakin hallitusohjelmassa. Ei sillä ole tapahtunut mitään. Mm. Ehkä se on deep state. Nyt se on deep state, kato tuota. No, itse asiassa keksitään joku tämmöinen, että Herttoniemellä ja sen pizzerian kellarissa tapahtuu kauheita. Joku tämmöinen, meidän pakko keksiä, että siellä on deep state, johdetaan sieltä käsi. Kyllä, SDP on jotenkin tämän takana. Mä asun aikaisemmin Herttoniemestä, niin mä en mennä mitään. Sä oot ollut siellä. Aa, tai sitten oli jotain, että amerikkalaiset soitti Migrille ja sanoi, että päästäkää Katrina takaisin tänne, mä halutaan se. Joo, se tekee aika hyviä juttuja täällä meille. Tuota. En tiedä, mä olin hyvin pettynyt. Kyllä. Samaa mieltä. Ja vastaavanlaista on niin kuin Ilkka Paananen puhunut tässä kauan pettävästä, vaikka tätä näkee tätä keskustelua enemmän ja enemmän. No, se ei tapahdu mitään. Ei nimenomaan, se on se hämmentävä asia siinä. Se on semmoinen hiljaa virtaadon, että 1000 sivua eikä mitään tapahdu. Mistä tuo johtuu? Onko ne liinat vaan liian pitkiä, ne byrokraattiset kiekurat? Että niin kuin jossain vaiheessa olen antanut itselle se kerrottavan, että tämä on samaan vertaisuusperiaate. Että kun Supercellille tulee huippuohjelmoja, ja sitten siinä on humanitaarisista ja rakkauden ja kaikista muista syistä on 3000 paperia, niin se ihminen, joka tulisi tänään töihin ja rupesi maksamaan Suomeen hyvin paljon verotuloja, niin se menee sinne alimmaisiksi, koska meidän pitää olla tasavertaisia kaikille. Eli me käsitellään ne 5000 ensiksi, ja sitten saat se 5000 ensimmäinen. Ja sitten kun se pino on korkea, niin siihen tulee aika, niin kuin menee aika. Näille pitäisi olla ihan oma yksikkönsä. Tai sitten, että annetaan de facto, että sulla on työsopimus ja muuta ja 2 viikkoa käsittelyaika. Nimi paperi, jos sä et toimi ehtojen mukaan, niin otetaan paperi pois ja heippa. Niin siis, niinpä. Koska eihän ne 3000 paperin läpikäyminen ei sekään niin kuin ole mikään... Niin kuin ohitettava asia, vaan onhan sekin niinku tärkeää, mutta nimenomaan, että jos se menee tällä kustannuksella. Joo, se on vaan siis, että se on transaktiokustannus, sun pitää käsitellä kaikki paikille laput ennen sitä viimeistä. Niin, kyllä. Tuossa oli pari kysymystä myös siitä, että sun omaan politiikkaan osallistumisesta, että ootko osallistumassa vai kiinnostaa osallistumaan? Mä lyönyt tästä monta Don Bergion pulloa vetoa, että en koskaan tule olemaan ehdolla missään vaaleissa, missä ihmisten pitäisi minua äänestää. En koskaan. Saadaanko mene pullot? Eikö minä saan. Niin sä voitit sen. Niin mä tulen voittamaan se. Nythän mä oon niin setämies, että mä täytän niin reilu vuoden päästä 50.
niin muistelin, että siellä on muutama pyykki. Pulloja on tiedossa. Tosiaan ennen veroluja, enää muista niitä, tai ne kiistää se. Niin, onks, missä se johtuu? Tai siis, sulla on varmaan monta syytä, mutta onko sulla semmoinen fiilis, että on helpompi vaikuttaa politiikan ulkopuolella asioihin kuin politiikan sisältä? Ei, mä oon vaan niin huono tekemään kompromisseja. Politiikassa on todella hienoa, että Suomen eduskunnassa 200 ihmistä voi tehdä päätöksen, johon kukaan ei ole tyytyväinen. Kaikki on täysin tyytymättömiä, kun saadaan päätöspöytää. Ja sitten politiikassa sun on hyvin paljon tehtävä sun omien arvojen vastaisia asioita. Että niin kuin edellisellä hallituskaudella, kun siellä oli perrasut, kepu ja kokoomus, niin kokoomus seisoi rintarottingilla maakuntauudistuksen takana, vaikka jokainen kokoomuslainen tietää, että tämä on täysin väärin. Mutta kun politiikka on kompromissipeliä, niin sun pitää tehdä kompromissi. Ja näin tässä taannoin siis, se oli joku Trumpin tukija, tai Trumpin tukijalla oli isä, joka oli tehnyt ihan hirveästi rahaa, miljardeja. Ja sitten minua kiinnosti se, että kun pojalla oli rahaa ja se oli Trumpin suurimpia tukijoita, niin luin sitten isästä, että oli joku Wikipedia-artikkeli tai joku muu, ja sitten siitä pääsi johonkin lehtiartikkeliin, niin se oli hauska, että siinä se mies kertoi, en muista hänen nimeään, mutta hän kertoi näin, että teen hyvin vähän asioita, joita minun ei ole pakko tehdä. Ja sitten oli se toinen laini oli, että on hyvin vähän asioita, joita en voi tehdä. Niin, musta oli aika hyvin summattu hänen tilanteensa. Itse pyrkisin samaan, mutta mä teen hyvin paljon asioita, joita mä en halua tehdä, niin kuin esimerkiksi podcastia. Kyllä. Tervetuloa, me voidaan kutsua Sturzea koko ajan. Se on kiinnostavaa. Mä otan täältä IG:stä taas. Juhis, mitä mieltä oot yritysten myynneistä ulos Helsingin pörssistä? Näivettyykö pörssi? Niin, varmaan siihen joku syy on olemassa. Mutta tämmöinen isompi kuva on tämä, että sanotaan, että on hirveätä, kun suomalaisia firmoja myydään ulkomaille. Jotkut on todella hyvin ovat devosteerit, englanniksi sanottaessa. Mutta sieltähän tulee rekkalasteja ja laivalasteja rahaa, joka monesti sitten investoidaan kotimaan sisällä. Ja se on ihan normaalia talouden kieltokurkua. Niin pitkään kuin me ei ihan täysin taannuta tytäryhtiötaloudeksi, niin se on ihan fine. Ja se, että jos pörssi ei ole mielenkiintoinen paikka, se on pörssin ongelma. Mutta toisaalta, että jos tulee tikkurilla ja lyödään 113% preemiota, mikä ikinä se onkaan, niin hulluhan se, joka ei myy. Ja varmaan ne paasikivet keksii sille rahalle käyttöä täällä kotimaassa ja muualla. Hyvin vähän suomalaisia, siis mun käsityn mukaan, mutta kumminkin tunnen jo jonkun miljardöörinkin henkilökohtaisesti ja 100 miljoonaa aikamoisen määrä, niin harvalla heillä on tämmöistä Larry Ellisonin niin kulutuskäyttäytyminen. Eli heillä pitää olla Välimerellä helvetimoinen jahti. Ei vaan, että monet niistä jatkavat, se raha kiertää taloudessa, niin sijoittaa erinäköisiin suomalaisiin firmoihin, aloitteleviin ja kasvaviin firmoihin. Mutta se, että jos pörssistä kaikki ostaa pois, niin onhan se jollakin ajanjaksolla ongelma. Tai sitten pörssi on tehnyt duuninsa huonosti. Sitä kannattaa kysyä pörssisäätiöltä. Hmm. Niin, kyllä. Sä vaan suosittelet muita tänne, että sä pääsisit pikkuhiljaa pälkään. Niin, yleensä on sille se loukkaa niin juontajan, ei kutsuta uudelleen. Että mä olin joidenkin poliittisten puolueiden tilaisuuksissa puhumassa. Kaikissa käyn kerran, kun yleensä mä en laula sitä virttä, mitä he haluaisi laulettavaa. Jonkunnäköisesti outoa nautintoa me saadaan tästä, en tiedä. Joo, mulla ei vielä niin semmoinen ollut, mutta ehkä se säästän siihen loppuun. Että... Joo, kattokaapa somea tämän jälkeen. Kyllä. Viikon huonoin nauhoitus. Ylivoimaisesti. Joo. Kyllä. Täällä on muita juttuja. Tässä on tullut muutama kysymys. Mikä sun tavoittele? Tässä on Toni ja sitten semmoinen Bitcoin-logo Profeetta, joo? Mä vihaan Bitcoinia. Mä kävin sitä keskustelua, tai en mä vihaa sitä. Mä en vaan ymmärrä. Joo. Mä voin selittää tämän jälkeen. Mutta mulle selitettiin jo siitä, että se ei ole mitään tekemistä lohkoketjujen kanssa, kun mä luulin, että se oli lohkoketjujen kanssa tekemistä. Osittain, mutta se ei ole se, mihin se potentiaali perustuu. Mutta tässä oli ainakin Toni Bitcoin Profeetta, niin kysyi, että mikä sun tavoite on sun sijoittamisella? Ehkä tämä nyt koskee startup-sijoittamista, mutta myös laajemmin ylipäätänsä sijoittamista. Niin, ehkä mä jakan, mä oon sen Jekyll and Hyde-sijoittaja. Mulla on siis
hyvin vähäisen riskin juttuja, jotka tuottaa melko tasaisesti niin kuin pääsääntöisesti kiinteistöä tai metsää tai jotakin muuta. Ja sitten on tämä rock and roll -puoli, joka on niin kuin näitä startuppeja. Niin se, oikeastaan se vähäisemmän riski on se, että niin kuin olisi taloudellista turvaa tulevaisuudessa ja joskus jäisi eläkkeellekin. Itse pitäisikö muuten jäädä eläkkeelle? Tän jälkeen tai tämän aikana? Itse vaikka tämän nauhoituksen jälkeen. Joo. Mä vaan ilmoitan, että mä eläkkeelle. Mä en ole enää missään. Perutaan meidän jakso, mennään kahvelle. Niin, ja tää oli viimeinen. Niin, tää oli niin kuin, että that's it, että nyt mä jään eläkkeelle. Niin se on ehkä semmoinen niin turva ja varmuus. Mutta sitten se rock and roll -puoli, niin kyllä siinä mun mielestä se, että mä pystyn olemaan mukana startuppien perustamisessa tai niiden kasvamisessa, niin se ei ole velvollisuus, se on etuoikeus. Kaikki ei pysty siihen. Ja onhan niitä hirveä määrä ja 8-numeroinen summa siellä kumminkin rahaa kiinni. Niin osittain kai se on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin syntymävamma. Et niin kuin, nyt mä oon lähtenyt sille tielle, ja jos olisin tosi järkevä, niin mä tekisin pelkkää indeksisijoittamista hyvin pienillä kuluilla. Aamulla vaan katsoisin, että paljon se eilen nousi. Sitten venyttelisin, mitäköhän tänään tekisi. Tietysti kun mulla on pienet lapset on jo koulussa, nehän pitää saada 8 kouluun, niin ei se ole silleen, että voi niin kuin herätä silloin, kun huvittaa, vaan tänäkin aamuna painittiin puurot naamaa ja lapset auto, puuro jäi muuten kesken, eli välipala keksillä mentiin. Tuosta varmaan saa lastensuojeluilmoituksen, mutta ei ne kuuntele näitä ohjelmia. Mutta sen jälkeen, kun ne on koulussa, niin voisi olla, että ei tekisi mitään. Mutta se pääsääntöisesti ihmisille ei käy hyvin, jos ne ei tee mitään. Ja varsinkin sitten, jos on semmoista vielä sisäistä, en nyt hinkua, paloa, virtaa, mikä se sitten onkaan, niin mulle ei tee hyväksi olla tekemättä mitään. Tuossa kävi joku aika sitten, mulla ei ollut niin NS-projektia, niin mä rupesin vertailemaan käsisaippuita. Siis mä tilailin käsisaippuita Amazonista ja muusta, että maailman parhaita käsisaippuita. Ja sitten mun vaimo sanoi, että nyt on pakko saada itsellesi joku projekti, koska hän ei jaksa näitä käsisaippua prokkiksia. Filippeen Lavender on paras käsisaippua. Okay. Erittäin hyvä. Mä en tiedä, näet se mun ilmeisesti, mutta siis olin kysymässä. Joo, se on muitakin hyviä, mutta se on niinku testatusti paras. Selvä. Hyvä tietää, ei ollut turha nautus taaskaan. Ei, se maksaa 35 euroa pulloa, mutta se kestää pitkään. Hei, se on kuin fire, se kestää ikuisesti. Mä heitän sulle tämmöisen sirpalepommin. Miksi Kimväisenen tuntuu vihavan köyhiä ja AY-liikkeitä? No ja täällä vielä kuka kysyy? Valtteri. Valtteri. Kenekäs Valtteri? ensinnäkään hän on keksinyt tämän omasta päästään, ja tämä sirpalepommi tussahti niin sanotusti. Vihaa köyhiä. Ei voi pitää paikkansa. Okay. Siis tai sitten pitäisi, niin kuin Suomessa on kumminkin periaate on se, että syyttömän ei tarvitse todistaa syyttömyyttään, kyllä, vaan syyttäjän pitää todistaa syyllisyys. Joo, mä en tiedä, mikä tämä perustelu tästä taustalla on. Sitä ei tässä, tässä siis nimenomaan käytetään verbiä, miksi tuntuu vihaavan? Tuntuu. No tunne on väärä hänellä. Valtteri tuntee nyt väärin. Okei. Okay. Sä oot, Valtteri voi tunteelles mitään, mutta intensiivinen terapia kyllä sut parantaa. Että vuosia kun käyt junnaat siellä kuulee, niin sun äitisuhde tulee kuntoon. Okei. Okay. Mutta siis mä en vihaa köyhiä, mutta mä vihaan köyhyyttä siinä mielessä, että jos ihmiseltä puuttuu, tai ihmisillä ei niinku rahaa edes perustarpeisiin, niin se käytännössä ihmistä ei tule toimintakykyinen, tai siis se toimintakyky häviää. Että jos sun pitää niinku päivästä toiseen taistella siitä, että saat ruokaa tai muuta. Ja tästä on niinku erittäin hyviä, niinku ihan se näkyy niinku. Muistan, että kolmanteen polveen asti voidaan niin kuin köyhyys ja nälkä voidaan niin kuin ihmisen aivoista todentaa, että sulla on ollut alaspäin semmoista. Se, että meillä olisi esimerkiksi toimivampi työmarkkina ja korkeampi työllisyysaste, niin meillä olisi paljon vähemmän köyhiä. Ja jos meillä on vähemmän köyhiä, niin meillä on enemmän voimavaroja, ja enemmillä voimavaroilla me voidaan auttaa paljon enemmän niitä, joita oikeasti pitää auttaa. Ja Suomessa on muuten, kävi maanpuolustuskurssi, johon teitä ei tule koskaan kutsumaan. Siellä ne julkaisi erittäin hyvää julkaisua. Siellä on niin Suomen parhaat kirjoittajat. Sieltä luin tämmöisen, että Suomi on oikeasti maailman ainut valtio, jossa on kansalaispalkka.
Sitten mä, että voiko tämä pitää paikkansa? Sitten mä luin sen. Niin se oli hyvin perusteltu. Suomessa on toimeentulotuki, joka, jonka kaikki saa tarvittaessa. Ja hyvin muussa, monessa maassa ei ole tämmöistä, niin kuin, tai siis käytännössä Suomi on ainoita maita, jossa on tämmöinen toimeentukijärjestelmä, joka käytännössä muodostuu sitten kansalaispalkaksi. Että jos sä saat työmarkkinatukea eikä muuta, niin sulle maksetaan sitten tässä muodossa niin kuin kansalaispalkkaa. Eli toimeentulotuki pitää sut hengissä ja valot päällä ja vähän leipää ehkä pöydässä. Niin, se oli hyvin avaava kokemus. Mutta sitten, että mitä enemmän me saataisiin ihmisiä niin kuin jonkunnäköisen toimielinaidon pariin, niin sitä vähemmän meillä on köyhiä. Ja sitten mitä tulee AY-liikkeeseen, olen menossa keskustelemaan Ilkka Kaukorannan, joka on SAK:n pääekonomisti, yhteen toiseen podcastiin muutaman viikon päästä, tarvitaanko Suomessa AY-liikettä. Mä en missään tapauksessa vihaa AY-liikettä. Heillä on aivan loistava historia. Heidät vaan pitäisi niin kuin päivittää tähän 2000-lukuun. Pitäisi tehdä, niin kuin, mikä se oli, Matrix Reloaded. Niin pitäisi, niin kuin heidät pitäisi päivittää tähän päivään. Ja se ei oikein, siihen ei oikein käy silleen, että on niin kuin firmoja, jossa kaksi liittoa tappelee keskenään sen yrityksen työntekijöistä. Ja riita on niin sanotusti jäsenten väline. Ja onhan tuolla Jyväskylässä yhdessä firmassa on nyt kotidatassa, niin kohtahan se varmaan menee konkurssiin, mutta siellä on ollut niin kuin laillisia lakkoja, en mä tiedä, jo 10 ja laittomiakin 4. Et vaikka on sanottu, että firma, työmarkkina, tuomioistuin sanoo, että he voivat olla kaupanliiton jäsen, mutta toinen liitto sanoo, että ei käy, me halutaan heidät meille. Ja ihan järjettömiä tilaisuuksia, mutta siinähän taistellaan loppujen lopuksi vallasta. Ja se ihan työnantajapuolen tai korporaation ihan yhtä syyllisiä. Heillä on hirmu hyvin käynyt se, että meillä on yksi partti, jonka kanssa me keskustellaan, että kun me ollaan työnantajajärjestö ja sitten työntekijäjärjestö, me voidaan Helsingin etelärannassa, siellä muuten Palase erittäin hyvä ravintola, niin Palasen kabinetissa ollaan lounastettu ja päätetty, että mikä on Utsijoella Penan ja Jorman firman, tai Penan työnantaja Jorma töissä, niin mikä heidän palkankorotustaso tulee olemaan, millä tavalla tehdään töitä, vaikka he voisivat ehkä joistakin asioista sopia paljon paremmin keskenään. Kyse on vallasta. En viha ketään. Viha heikentää sydämistä voimakkaimmankin, laulaa Freud, Marx, Engels et Jung. Kannatti kysyä. Kannatti kysyä. Niin, ja tuohon köyhyyteen liittyväksi on itsestäänselvyys tietyssä mielessä, niin on tehty testejä esimerkiksi Hollannissa, että köyhyys, tai köyhyyden isoin syy on, tai niin kuin se, missä siitä ei päästä pois, on köyhyys. Ja tämä on niin kuin vähän latte, jos se sanoo noin, mutta heti kun on annettu rahaa ihmisille, ihan pieniäkin määriä, ja saatu niin kuin asunto alle, niin sitten se on lähtenyt. Tosi moni on päässyt siitä ihan omin voimin pois. Ja ehkä tämä on ehkä se Suomen idea meidän yleisen asumistuen ja toimeentulotuen kanssa, mutta ehkä sitä pitäisi pikkasen päivittää vaan tälle vuosituhannelle tai tälle vuosikymmenelle, jotta se toimisi vielä ehkä vähän tehokkaammin. Niin, se ei olisi kannustinloukku siinä mielessä. Joo, kannustinloukku on ihana sana. Mä luulin, että se on unohdettu täysin. Mutta tosiasiallisesti ongelmahan ei ole siis se, että perusturvan taso, vaan se ongelma oikeastaan tulee, että sulla on niin kuin alimpien matalapalkkojen duunit ja perusturvan taso. Että jos ne on hyvin lähellä toisiaan, niin onhan se sille, että joillekin ihmisillä työllistymisen efektiivinen marginaaliveroaste on 80. Et niin kuin, sulla on 0 töitä ja sitten sä menet 100 töihin, niin käytännössä niin jää hyvin vähän enemmän käytettävää rahaa. Niin sitten joku voi sanoa, että no, tämä on helppo homma, että nostetaan niitä alimpia matalapalkkoja. No siinä taas tulee, että yleisesti ottaen palkat on jollakin tavalla suhteessa työn tuottavuuteen ja siitä, että joku on valmis maksamaan. Käytetään kaikki tunteja siivoustyö. Varmaan kaikki halutaan, että siivoustyöstä siivoja voisi saada 30 euroa tuntia. No sitä ei vaan kukaan enää osta sitä 30 euron siivoustyötä, jos työntekijä saa 30 euroa siihen, sivukulut, kaikki muut, se muuttuu mahdottomaksi. Se on ikuista taistelua se niin kuin perusturvan taso ja alimpien palkkaluokkien välinen ero. Ja hauska. Aikoinaan nostettiin siis takuueläkettä 100 eurolla. Ja se takuueläke on todella surkea. Mä muistan, olisikohan tällä hetkellä kuin 700 euroa. Niin VATTI, joka on valtion talouden tutkimuslaitos,
tutkii, että mitä tapahtuu, kun nostetaan tyyliin, mä en muista, olisiko se ollut silloin 500-600 euroa. Mitä tapahtuu työmarkkinoille? Yksi selitteen johtopäätös oli se, että sä annet, että siihenkin tutkimuskirjallisuuteen verrata oli, että työmarkkinoilta poistuu 6000 ihmistä. 100 eurolla. Voitte ajatella, että kukaan ei Suomessa elä 600 eurolla. Se on täysin mahdottomista. Se on pakko saada asumistukea ja toimeentulotukea ja näin päin pois. Sillä, että nostetaan ton verran. Ja meillähän oli perustulokokeilu, joka päättyi siis, se ensinnäkin oli jo niin kuin lähtökohtaisesti huonosti tehty, eli verotusta ei otettu huomioon ollenkaan. Eli sait sen perustulon, vaikka tienasit miten paljon tahansa siihen päälle. Eli se oli vähän jo tutkimuksellisesti huono lähtökohta. Ja kaikki, jotka on saarnannut tähän asti, että kun perustulo tulee, niin ihmiset tekee enemmän töitä. Tuli ensimmäisen vuoden tulokset ja huomattiin, että ei jumalauta. Että ihmiset teki töitä niin kuin enemmän, oliko tunnin viikossa tai jotain. Se kumminkin perustulo taisi olla joku 600 euroa. Sen toivottiin, että kun tämä on 2-vuotinen kokeilu, että sillä seuraavana vuonna tapahtuisi isoja asioita. Ei tapahtunut. Jos olette huomannut, niin Suomessa perustulokeskustelu on täysin hävinnyt. Se on poistunut, koska tajuttiin vaan se, että perustuloa ei voida niin kuin millään tavalla perustella työllisyysvaikutuksilla. Mutta ihmiset, jotka oli perustulokokeilussa, heidän elämän laatu nousi. Ja mä uskon, että tässä tilassa on nyt 4 henkeä. Jos kaikille annetaan kuussa 600 euroa lisää, niin aika monen meistä, no mulle se ehkä vähemmän, mutta teille ehkä vähän enemmän, niin teidän elämänlaatu nousee. Joo. En mä usko, että tässä kukaan huone tai kukaan kieltäytyisi siitä. Se on ihan selvä. No mä voin sanoa, että mä en ota sitä tarjotaan. Että, että silloin varmasti jollakin enemmän, muulla enemmän käyttöä. Että niin kuin, talouden dynamiikka on todella mielenkiintoinen. Mm. Ja se on kyllä harvinaisen totta, että jos tarjotaan johonkin todella monimutkaiseen ongelmaan yksinkertainen ratkaisu, se on yksinkertainen ja todennäköisesti väärä. Just näin. Joo, tämä on ihan hyvä nyrkkisääntö, vaikkei sitä niin aina voi yleistää kaikkeen. Kyllä. Tässä on DF, tai @dec_future kysyy, että mikä on seuraava iso trendi kryptojen jälkeen? Ei puhuta nyt kryptoista, mutta mikä on seuraava iso trendi? Kryptojen poistuminen on seuraava iso trendi. Mä kieltäydyn kommentoimista asioita, että mä en ollenkaan ymmärrä. Okay. Mutta siis nyt kun katsoin, mitä osakemarkkinoilla tapahtui vuonna 2020, ja sitten kun sitä on yritetty tutkia, tietysti tulevaisuudessa 5 vuoden päästä tiedetään tosi paljon paremmin, mitä vuonna 2020 tapahtuu koronavuonna, niin oli se, että osittain osakekurssien nousua selitti se, että kaikki urheilutapahtumat ja kaikki urheiluvedonlyönti poistui, jengi latasi sitten Robin Hoodin ja rupesi tekemään samanlaista petsaamista osakkeilla. Ja osa on petsannut siis samalla tavalla kryptoilla. Että niin kuin raha on painu sitten yhdestä kohteesta toiseen kohteeseen. Mutta kuten sanottu, että Vesa Puttonen on erittäin hyvin niin kuin mun mielestä summaston kryptovaluutat. Että niin pitkään, kun Bitcoin mitataan dollareissa eikä päinvastoin, niin voimme olla jotain mieltä, että kumpi on parempi valuutta. Niin siinä hetkellä, kun se kääntyy, niin sitten maailma on, muuttunut. Kuka sanoi tämän niin kuin päinvastaisen? Olisiko ollut eilen Marko Viinikko. Voimakollin perusta. Markon kanssa asutaan samalla kadulla ja katson, että olemme ainakin, jos ei muuta, hyviä tuttavia, ehkä jopa ystäviä. Käymme Markon kanssa aina tätä keskustelua, mutta onko hän ollut täällä vieraana? Hän oli eilen, ei ole julkaistu vielä, mutta okay. Jossain vaiheessa tulossa niin. Jakso ulos. Olen nostanut Markolta monta kiloa kultaa. Kyllä. Et niin kuin, hän tietenkin kauppamiehenä, hän on hyvä kauppamies vielä, niin hän myö. On. Kyllä. On. Tosi semmoinen sanota, että don't get high with your own supply, sanoo huumekauppiaat. On hyvä, että innostuu omista asioista, mutta ei kannata innostua liikaa. Mm. Ei, ja tasapaino kaikessa. Varmaan niin kuin jatkossakin tapahtuu nyt mitä tahansa pörssissä tai maailmanmarkkinoilla, niin se, että on asioita eri paikoissa, niin se viisaus tuskin minnekään poistuu. Että näittekö ei ole mitään sellaista asiaa, missä kaikki pitäisi olla koko ajan kiinni. Mutta näittekö mitä tapahtui, kun Biden valittiin presidentti, mitä tapahtui Yhdysvaltain pörssissä? Joo, Nasdaq. Jep. Korkeimpia nousuja koskaan. Siis tietysti se taas dumppaat 2 triljoonaa markkinoille niin kuin julkista rahaa, tai siis painettua rahaa, niin kyllähän se johonkin vaikuttaa.
Mä oon odotellut inflaatiota, mutta näköjään saan odotella vielä, että mitä ei tapahdu. Oliko viime vuoden loppupuolella oltiin EU-tasollakin, taidettiin olla jonnekin kunnolla ihan 0,3% deflaatiossa. Joo. Ja se tuntuu melkein isommalta riskiltä, ja se on ainakin se, mitä siis viimeiseen asti nämä keskuspankit haluaa välttää, on deflaatiota, koska sieltä ei päästä niin vaan sitten enää ulos. Sitten tulee Japanin tilanne. Deflaatiossa on se ongelma, että niinku velat nousee. Ja kukaan velan ei halua, että velat nousee. Just näin. Martin, Make laittoi tämmöisen, että mikä on sun huonoin sijoitus? Huonoin sijoitus on semmoinen, mistä ei ole oppinut mitään. Tämän kysymyksen mä näin aikaisin, sen takia mulla oli tämmöinen apteekin hylly vastaus. Jos et opi mitään siitä, että sä häviät rahas, niin se on vaan, niin kuin, on vaan tyhmää maksaa liikaa. Antaa tyhmää maksaa samasta asiasta uudestaan. Ei se, että niin kuin startup-sijoittajaksi kun ryhtyy, niin pitää lähtökohtaisesti lähteä siitä, että sä tuut häviämään rahat. Niin kuin startup-sijoittamisella voi tehdä pienen omaisuuden, mutta pitää aloittaa isosta omaisuudesta. Ja tämä on se mun tyyli, mutta siis oikeasti sun pitää niin kuin oppia niistä virheistä. Ja suurin oppi, mikä minä olen saanut tähän mennessä, että älä sijoita toimialaan, joka markkinapotentiaali ei ole tarpeeksi suuri. Ja isot pojat kertoo tuolla, että niin kuin mihin tahansa sijoitat, pitää olla vähintään miljardin markkinapotentiaali tai että niin kuin, että pitäisi olla miljardin. Mä sanoin, että olisi hyvä, että se on 100 miljoonaa. Mutta jos joku on vaikka, sanotaan, että suomalaisvetoinen niin kuin, tai vain Suomessa myytävä hyödyksi, sanotaan vaikka mämmi. Niin mä en tiedä, mikä mämmi markkinakoko on, mutta sanotaan vaikka sen 10 miljoonaa. Niin se voi olla jollekin yrittäjälle erittäin hyvä yrittäminen. Eli hän voi tehdä 10 miljoonan euron liikevaihtoa ja hän voi tehdä sitä vaikka 2 miljoonaa liikevoittoa vuosittain, mutta se ei ole niin kuin pääsääntöisesti sijoittajille hyvä, koska se markkina on hyvin rajattu. Että jos haluaa niin kuin saada startup-sijoittamisessakin tuloja, niin pitää olla tarpeeksi se markkina-alla tai tarpeeksi suuri markkinapotentiaali. Niin, näin se menee. Ja tuntuu välillä, että se keskustelu ehkä unohtuu, kun haetaan jotain valtavaa valuaatiota ja sitten miettii, että miten sijoittaja. Mähän en sijoita ollenkaan semmoisia, jossa lähdetään hakemaan niin kuin unicornia. Okay. Siis onnistumisen todennäköisyys on hyvin pieni. Et niin kuin, mulla olisi hyvä semmoinen niin kuin kahdeksan numeroinen exit. Voi olla 9 numeroa. Mulla semmoinen yksi on. Exit, sanotaan, että se on puolessa välissä, vaikka 50 miljoonaa exit, ja mulla on sitä firmasta 5-10%. Ihana, ja sitten mä oon sijoittanut siihen vaikka 0,5 miljoonaa. Ja se on 10x. Semmoisia lähdetään hakemaan. Ei lähdetä, unicorn-miehet on erikseen. Olkoon siellä yksi sarvis tarhaa perustamassa. Mikä tämä isoin exit oli? No se oli tuo Frameri, niin se puhelinkoppufirma. Se on tunnettu. Se on hieno tarina kyllä. Joo, ja se on ollut jo verotiedoissakin. Että. Niin siis sitäkin, jos joku niitä katsoo. Joo. Otetaan vielä, joo. Ei kysytä, että how much is the fish? Kiitos, mä näin sen. Kiitos ajatteleva norsu. Kyllä sä oot vastata. Mutta jos sä haluat vastata siihen, niin jotain joku vielä. How much is the fish? It's cooler. Joo. Okei, no otetaan tämmönen. Tämä on puhutti viime vuonna. Sä oot paljon mukana startupeissa. Tämä on Markuksen kysymys. Markuks 9216216146. Kannattaa vaihtaa nikkiä. On muuten helkkari hyvä nikki. Mikä sun nikki on? 9216621. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, että koronatukea jaettiin niillä parametreillä, joilla sitä jaettiin? Minä olen kirjoittanut tästä talouskriisi.fi-sivustolle. Ja mun mielestä sitä tehtiin yksi iso munaus. Me ei olisi pitänyt ihan apinoida Tanskan malli. Tanskassa oli, että mikäli saat kustannustukea tai koronatukea, millä nimellä se siellä Tanskassa olikin, niin sulle tuli osingonjakokielto. Mä en ole ihan varma, että oliko se vuosi vai kaksi. Mutta sillä osingonjakokielolla, mitä mä lämpimästi olisin itse halunnut nähdä, niin olisi se, että ne, jotka hakee sen 100 kiloa, silloin kun se oli 100 kiloa, nythän voi saada enemmänkin, ihan vaan varmuuden vuoksi. Ja monesti on semmoinen firma, jolla on niin kuin tarpeeksi resursseja, sanotaan, että sulla on liikevaihto vaikka toistakymmentä miljoonaa, sulla on jo aika monen liike, on yleensä 100 ihmistä töissä,
on erinäköisiä funktioita, niin sulla on kyvykkyys tehdä niitä hakemuksia tai kyvykkyys ostaa hakemuksen tekijöitä. Ja maksat siitä sitten vaikka success fee 7 000, se kiljenee varmaan niin kuin kiellettyä, mutta maksat jollekin 7 000, että saat 100 000. Ja sitten sulla on joku höpö hanke, johon kanssa pystyt niin kuin jyvittämään ne kulut, ja sä saat sen, ja sitten sä maksat niin kuin sen rahan kumminkin viime kädessä ulos osinkoina. Niin mä olisin ihan todella lämpimästi nähnyt siihen joko 12 tai 24 kuukauden tuon osingonjakokiellon. Mikäli haet tämmöistä rahoitusta, niin se olisi karsinut varmasti osan siitä porukasta pois, joka haki vaan sen takia, kun rahaa on saatavilla. Ja Juhana Vartiainen sanoi erittäin hyvin, että hän on harvoin nähnyt yhtä onnellista ja iloista porukkaa eduskunnassa kuin silloin, kun että viime vuonna otettiin 20 miljardia lainaa. Otettiin ihan valtavasti lainaa ja se piti nopeasti työntää erinäköisiin kohteisiin. Niin poliitikkojen erityisosaamista on siis rahan jakaminen, ilmaisen rahan jakaminen eteenpäin. Niin sanoi, että siellä oli niin kuin suurin piirtein kiima, että päästiin jakamaan, että sulle, mulle ja tonne ja niin kuin omalle intressiryhmälle ja vähän oppositiollekin ja kaikkeen muualle. Niin se osoittaa sen, että jos niin kuin jaetaan tämän rahaa, niin pitäisi olla vähän paremmat raamit siinä ympärillä. Et ihan jokaista siltarumpua ei kannata tehdä sen takia, että ensinnäkään, että valtionlainojen korot on nolla tai jopa miinusmerkkiä, niin ei sitä kannata ottaa loputtomiin. Ja mä olin Italiassa lomalla ja sitten tutustuin matkalla Italian talouteen. Ja täällähän Suomessa sanotaan, että italialaiset elää kuin sikaa pellossa. Mä oon ihan varma, että tekin olette sitä mieltä. Mutta se ei ole totta. Et Italiassa on julkista taloutta pyöritetty erittäin tiukossa raameissa. Siellä on hyvin vähän tehty investointeja, minkä okei, siellä on korruptiota ja muuta. Mutta Italiassa homma meni mönkään sillä, että niillä oli 80-luvun puolivälissä niiden velkautuminen versus BKT oli noin 50%. Ja sitten se meni niin kuin tyyli 92 vuoteen, kohan se oli, älkää hirittäkö se, ihan meidän vuosikohdalle, niin se kasvoi sitten reilusta 50-120. Ja sekään ei ole vielä ongelma. Jos sulla on talouskasvua, kun talous kasvaa, niin velkamäärähän pienenee suhteessa sun niin kuin talot. Ja se lähti menemään näin, se meni alaspäin, en tiedä meni ikopalle 100 se. Mutta sitten sen jälkeen, kun kävikin, että Italian talous ei ole kasvanut, niin ongelma on se, että niin kuin ne vanhat synnit rasittaa niitä aivan valtavasti. Eli on joskus otettu hirveästi velkaa, mutta sillä velalla ei ole saatu sitä kasvua. Ja se on ongelma, että ei, mun mielestä se viime vuonna 20 miljardia, niin sitä me ei voida missään tapauksessa maksaa verottamalla. Et niin kuin esimerkki, että solidaarisuusveron tuotto, eli siellä ihan niin kuin siis ansioverotuksen ylimmässä päässä, niin se tuottaa joku 60 miljoonaa. Voi olla, että nykyisesti ottaa vähän enemmän, silloin kun se tuli, se oli 60 miljoonaa. Verrataanpa se 60 miljoonaa 20 miljardia, että monta sataa kertaa se menee sinne sisään. Eli sä tämmöisellä jutulla voit tehdä sitä. Mutta mikäli sä saat talouden kasvamaan, niin se velkasummahan niin kuin suhteessa sun niin kuin talouden koko pienenee koko ajan. Ja mä olin ennen todella velkapuritaani firmoissa ja valtiossa, että niin kuin, ei velkaa. Ja nyt mä oon ymmärtänyt, että velka ei ole ongelma. Mikäli esimerkiksi vaikka firma kasvaa, että firma ottaa vaikka 100% versus firman liikevaihto velkaa. Mutta sitten jos firma kasvaa tuplaksi sillä, niin sittenhän sitä on enää 50. Ja sitten se kasvaa taas tuplaksi, niin se on 1/4. Ja se velka muuttuu niin kuin merkityksemättömäksi. Että se, että niin kuin viime vuonna otettiin 20 miljardia velkaa, tänä vuonna 10 miljardia, sillä ei ole loppujen lopuksi hirveätä merkitystä, jos tapaitsin jopa niin kuin puolan tässä yhteydessä velanottoa. Mutta se ongelma on se, että jossakin vaiheessa se velkaantuminen pitää lopettaa tai pitää saada voimakas talouskasvu. Jos ei saada kumpikaan, niin sitten se on ongelma, että Suomi lähti suhteellisen alhaista velkatasosta. Okei, se menee 60, menee 70, 80. Kohta se huitelee siellä yli 100%. Ja siitä on ihan niin kuin empiiristä näyttöä, että ne, joilla on yli 130% velkaa versus BKT, niin yleisesti ottaen niissä maissa ei mene hyvin, paitsi sitten on Japani, jossa sillä on yli 200%, mutta japanilainen velka on maan sisäistä velkaa. Ja siinä mielessä ei ole ulkopuolisia velkoja, että se jo helpottaa sitä. Mutta siis, jos otetaan velkaa, pitäisi saada kasvua. Jos saadaan kasvua, niin sitten se ei ole ongelma. Jos ei saada kasvua, se on todellinen ongelma. Niin, siksi se vähän huolestuttaa, että sitten rahaa jaettiin niin intensiivisesti ja niin nopeasti, vaikka tietenkin oli paniikki päällä, mutta varmasti siellä on tullut matkan varrella myös tehtyä. Joo, mutta todennäköisesti tämä korona ei vielä ihan näköjään heti, että jos vielä tulee jotakin, niin mä olisin ihan oikeasti
mä oon sitä mieltä, että osingon jakokielto. Että se tarvii olla kuin 12 kuukautta. Aika moni jättää ottamatta varmuuden vuoksi. Jos on 24 kuukautta, niin varmaan hyvin, hyvin moni ei ota, koska miettii, että emmehän voi ottaa osinkoja. Kyllä. Kyllä. Tulipa harrasta tunnelma loppuun. Ei, musta oli hyvä. Ei se. Hyvä niin kuin, jäi miettimään. Kyllä, se on hyvä. Näitä ei kannata niin kuin sitoa semmoiseen kivaan solmuun, vaan jättää kuuntelijan vähän miettimään. Kyllä, nimenomaan. Kiitos, kun pääsit. Kiitos, Kim. Ilo oli täysin puolellani. Kuitenkin, loppupeleissä. Hyvä. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille, katsojille. Kertokaa, että mikä... Älkää kerro mitään. Palataan ensin. Sä oot luovuttanut. Kiitos, moido. Kiitos.